Niin, nyt meillä pitäisi vaan nauhoitus päällä, osoittaa kamera oikeaan suuntaan. Niin, right. Hiukan alaviistoon. Okei. Okay. Noniin. Kokeillaan, mitä tapahtuu. Tässä tuuli taas tulla vähän tuolta vasemmalta. Ja sinne päin sitten. Tässä tulee suoraan selän takkana. En tiedä. Mennään tuonne päin. Melkein puolikaasu. Nyt on täyskaasu. Aika hyvä. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun päästään kaasuun. Joo, tässä jos ei ole moottorijarrua päällä, niin se propelli jää pyörimään, niin se jarruttaa. Aika loogista, että jarru ei ole päällä, niin se jarruttaa. Peräisimellä koittaisi kääntyä. Se kääntyy. Miten pääsee tuon noin päin? Ei muuten paljon näe tällä kelillä niitä ledejä. En vannut yhtään kaasua, niin kuulee miten tuo moottori ottaa kierroksi. Aika tiedätkö sopiva on tää vauhti meille. Tuo oli ensin täydellä kaasulla. Tässä uudestaan täyden kaasun kierrosta. Oikeapuolemmainen laskuteline vaihto asentoa, kun tuli niin kovaa vauhtia. Voi olla, että ne vaikuttaa vähän nuo sukset tähän aerodynaamisiin ominaisuuksiin kanssa. Mutta kyllä hirveästi. On muuten hyvä lentää. Tämä on stabiiloitu muodi. Niin se rajoittaa kaasu. Aika vaan näköisesti tuntuu pitävän. Häh? Wobbly wobbly. Tuntuu kyllä kun olis kiskoilla kun ajaa tuolla stabi-moodilla. Se testaa toimiiko return to home. GPS. Onko se ottanut meille kotipaikkaa? Joo, on ottanut. En halua, että lentää auringon puolella. Olisi lähtenyt kiertämään vaan sitä ympyrää meidän päälle. Sitten on toi sakkaus. Ja, ei tiputa siipeä ainakaan. Ei ainakaan näytä sille.
Ainakaan samalla tavalla kuin silloin viimeksi. Voidaan laskua. Tää on tää manuaalilla kuitenkin. Kyllä. See.